haluaisin Bionicille sellaisen biisin, minkä tahdis voi tanssia. Ja mä ajattelin nyt kertoa tämän vision mun veljelle, se joutuu nimittäin tehdä sen. Voisitko tehdä meille tanssibiisin? Tanssibiisin? Varmaan joku tällainen rytmi. Mites sanat ja melodia? No siis tanssibiisi piti olla, mutta tanssimisesta mä en tiedä tuolla taivaallista, niin tästä tulee nyt sit Bad Dancing, joka kertoo siitä, kun ei osaa tanssia, vaikka kuinka haluiskin. Biisi on valmis, nyt katsotaan miten tää onnistuu bändiltä.